Onpa hyvän kokoinen. En minä voi. No et sinä saa sitä siitä. Vedät siitä tuolta päin. Nyt se tulee. Onpa kyllä hyvän kokoinen. Aika monen möykky. Tempasitpa möykky. Tää väri. No totta ei se irtaa. Sulla on tonget siellä. Joo. Pitääkö ottaa tämän? Vai päästetäänkö vapauteen? En minä. Tonget. Toi lähti ainakin uja. Joo. Siihen vaan irtoa vaan. Näinhän minä tuli kiinni. Voidaan me päästäkin. Eihän mulla ihan sama. Hyvä kun ne on. Saahan me sitten keittoa. Tai paistamaan. Vai. Ohoho. Voidaan se punnitakin. Ootappa hetki. Hans puntari mulle. Ei se puntari tuo. Riittää. Onhan se ennenkin riittää. Mut mä puhuin sen haavinko. Pistä se päälle. Oranssi jiki. Tuollaisella pikkutirillä. Pannaan taas siitä haavista kiinni. Se pitää eka laittaa päälle. Yes. Siitä. Ei tää näytä kun... Ei tää on vittu, ei tätä osaa tulkita. 18. Niin se ensimmäisen numero jättää näkemättä. On tää enemmän kuule kuin 2 kiloa. Se on Se on, katsotaan. Ei, on. Toi on 4 kiloa jotain. Näytös. Toi on 5. Sitä luokkaa. Voi olla 6. Niin. 5 se on. On se yli 5. Soita mummille, haluaako vitu iso hauen vai päästetäänkö vapauteen nyt vielä kerkee? Joo, no niin, selvä.